Hei, mun nimi on Hannele Suvanto Helsingin yliopiston Ruralia-instituutista ja minä kerron tänään teille yritysten resilienssin kehittämisestä. Olin mukana tällaisessa Ydire-hankkeessa, meitä oli Vaasa-yliopistosta ja SEAMKista ja me kehitimme tässä yhteistyö- ja digitalisaation avulla lähiruokayritysten resilienssiä. LinkedInistä löytyy hankkeesta paljon lisätietoa, kannattaa kurkistaa. No mikä on resilienssi? Se on muutosjoustavuutta. Se on kykyä toimia muuttuvissa olosuhteissa ja kohdata häiriöitä ja kriisejä. Mutta se on myös kyky palautua, kehittyä entistä vahvemmaksi kriisien jälkeen. Resilientti yritys siis taipuu, mutta ei taitu. Yrityksien sisällä resilienttiä voidaan tarkastella 5 eri tason avulla. Henkilötason resilienssi, strateginen sopeutumisresilienssi, taloudellinen toimitusketjuresilienssi. Työkaluina voi käyttää esimerkiksi PESTEL- ja SWOT-analyysiä, joilla sitä resilienssin tasoa siellä voi tutkailla. No, sinulle yrittäjä haluaisin kertoa sen, että ollaksesi muutosjoustava, sun pitää olla myös tulevaisuusherkkä. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että asennoidu ratkaisukeskeisesti, tunnista yrityksesi vahvuudet ja heikkoudet, ennakoi, seuraa trendejä, haistele heikkoja signaaleja, mutta myös analysoi sitä tietoa, mitä saat. Mitä nämä muutosvoimat tarkoittaa just sun yrityksen kannalta? Verkostoidu. Mene puhumaan, keskustelemaan muiden yrittäjien, sidosryhmien, tutkimus- ja kehittämisorganisaatioiden kanssa. Ole tekemisissä siis. Ja sitten eteläpohjalainen yrittäjä. Muista digitalisaatio. Eteläpohjanmaalla se on meidän helmasynti. Me ollaan tehty tässä hankkeessa tällainen muutosjoustavuuden työkalu, jossa yritykset voi testata sitä omaa resilienssitasoaan ja samalla katsoa, että miten ne muut yritykset Etelä-Pohjanmaalla on vastannut samoihin kysymyksiin. Oletko parempi vai huonompi toisin sanoen? Mutta saat myös tämän työkalun avulla tietoa, että miten sun kannattaisi kehittää, mitä sun kannattaisi kehittää. Eli siellä saa niin tietoa monipuolisesti. Se on Excel-ohjelma ja saatavilla uvasa.fi/ydire-sivuilta. Suosittelen kokeilemaan. Sitten meillä on myös tällainen muutosjoustavuudesta menestystä opas lähiruokayrityksille. Se on tällainen konkreettinen opaslehtinen, jossa mennään itse asiassa näitä työkaluja, kuten se PESTEL-analyysi, mitä tuossa mainitsinkin. Ja siellä on kysymyksiä, vinkkejä, pohdintatehtäviä ja kaikkia tällaisia. Suosittelen sitäkin katsomaan. Ihan lopuksi vielä mainostan tällaista EPAS-menuuta, joka me tehtiin yhdessä lähiruokatuottajien ja paikallisen Juurela-ravintolan kanssa täällä Etelä-Pohjanmaalla. Se on tällainen kiva pikkuinen reseptivihkonen. Kiitoksia kaikille.